No niin, sille on ihan järkevä syy, että minkä takia mä ajoin tämän nyt tähän näin tämän auton ja pudotin puhelimen ja kaikkea muuta järkevää. Mutta siis syyt on tässä, eli mulla on 2 tämmöistä litkua, mitä mä oon tähän autoon hankkinut ja kommenteissakin olette aiemmin sanonut, että kokeilepa laittaa tätä tai tuota litkua sinne, että jos se moottori hiljenisi, niin meinaan kokeilla. 2 eri tavaraa mulla on nyt hankittuna, niin ne olisi tämmöisiä. Tää ensimmäinen on tämmönen Motulin, tää on niinku siis noille venttiilin nostimille tai painimille tarkoitettua tavaraa. Elikkä Hydraulic Lifter Care, niin kuin tuossa lukee. Tämän tarkoitus on siis varmaankin putsata jotakin semmoista likaa, mitä on jäänyt sinne paininten sisälle, mikä voisi sitten haitata sen toimintaa. Ja ehkä sitten, en tiedä, yrittääkö se saada jotakin niin kuin voitelua kautta pinnotusta sinne sitten aikaiseksi. Olen ehkä vähän skeptinen sen osalta, mutta varmaan ainakin nyt koittaa puhdistaa niitä, mä luulen, niin että ne toimisi paremmin. Ja toinen on sitten tämmönen toivottomien autojen elvyttäjien ystävä, eli tämmönen RVS:n pinnotusaine. Toinen olisi ollut se X1R, mitä kanssa siellä suositeltiin, mutta tämä nyt sattui olemaan tarjouksessa tuossa kaikille tutussa tarvikekaupassa, niin mä ajattelin, että kokeillaanpas tätä, kun en ole koskaan tätä ennen testannut. En ole kyllä sitä toistakaan, mutta kuitenkin. Nyt sitten tässä voidaan jo todeta, että jos tämä ei onnistu, niin syy on sitten siinä, että kun tässä on, että 2-4 litraa olisi niin kuin toi öljytilavuus, mihinkä tämä käy, ja tässä taisi olla pikkasen yli 4 litraa se öljytilavuus tässä autossa, niin se on sitten se vika, jos mikään ei onnistu. No oikeasti luulen, että tuskin se tuosta jää kiinni, että jos tämä toimii, niin kyllä se toimii sitten. Mä ensin siinä tuumasin, että mä testaan ensin tätä Motulin tavaraa, että onko siitä mihinkään, mutta mä nyt kuitenkin sitten päädyin, että laitetaan tämä RVS ensin, koska tämän piti antaa vaikuttaa kuitenkin joku 500 kilsaa suurin piirtein, ja jos tämä kerran jonkun pinnotteen sinne saa aikaiseksi, niin eihän se sitten tästä miksikään mene, jos tämän lyö sinne myöhemmin sisään todennäköisesti. Niin ja ehkä tämä on näistä se niin tehokkaampi aine, vaikka tämä ei nyt sille nostajille varmaan niin tosiaan tee semmoista samanlaista juttua ehkä, mitä tämä tekee. Ehkä. Se on aika paljon tätä tuntematonta, mutta tätä mä nyt kuitenkin laitan eka. Mutta ihan ekana yksi semmonen juttu, mitä moni on varmaan jo odottanutkin. Eli tietysti konepeltirenkaan paluu. Ai että tätä on odotettu. Ei vaan kyllä oikeasti nyt meinaan hankkia tuon eron tuosta renkaasta, vaikka se niin rakas ja pidetty onkin, niin muista täällä nyt pari uutta pumppua tuohon konepeltiin. Laitetaan nämä nyt ensin, vaikka näytti, että se kyllä äsken pysyi jo jollain lailla tuossa ylhäälläkin, mutta kun ei sitä näpeillensä haluaisin, niin vaihdetaan sinne tämmöiset. Ja jotkut tämmöiset JP Group tarvikkeet nämä on, että varmaan taas nämä on joko aivan liian löysät tai sitten niin jämäkät, että lentää konepeltituulilla sille. Tää näyttää teille varmaan, että täällä on tosi aurinkoisen näköinen keli, mutta täällä on oikeasti tosi kylmä ja hirvittävä tuuli. Ja mutta aurinko lämmittää vähän selkää. Mutta otetaan täältä taas tuttuun tyyliin sokat auki. Sokka irti. Ai se siellä on tiukalla. Kyllä nämä onneksi kohtuu helposti lähti nämä sokat irti, että ei käynyt niinku Cheekillä, kun se kerran Maseratiin vaihtoi näitä, niin se teki siitä sen kappaleenkin sitten, että sokka irti. Mä vedin päivinöin, niin mulle ei mennyt kuin ihan minuutti. No, nyt se on jämäkkä. No niin, otetaan nyt semmonen vertailukäynnistys ensin, kylmäkäynnistys ja sitten myöskin käytän tämän, että kuullaan miltä se kuulostaa lämpimänä. Ja sovitaan, että mä laitan sen tuon mikrofonin vaikka tuohon kiinni, mikki niin kuin alaspäin osoittamaan, niin se on aika lailla samassa paikkaa sitten seuraavallakin kerralla, niin nähdään, että muuttuko mikään sitten, kun on tuon aineen kanssa ajeltu jonkun aikaa. Pannan se tohon, katsotaan pysyisikö se siinä. Tää on aika lailla kylmä käynnistys, mä en muuta kuin tosiaan siirtänyt sen tästä tähän ja nyt tässä on jo kuvailtu senkin jälkeen hetken aikaa, että sanoisin, että se on aika vilpunen toi kone. Anna sen hetken roustuttaa, niin saadaan tätä vertailudataa. Tämän auton mukana tuli tämä ilmainen nippu sitten siinä takaluukussa kiinni, niin mä käytän tämän. Nyt mä laitan ton lämpärin johdon vähän paremmin kiinni sinne tonne remmiin.
No niin, mä luulen, että tää kone alkaa olla aika hyvin nyt lämmitetty, niin täältä se kuulostaa lämpimänä. Siellä se sirkuttaa. No niin, katsellaanpa sitten, miten tää litkua käytetään. Sanotaan, että moottorin käyttöikä kasvaa moninkertaiseksi. Se on kyllä aika paljon luvattu. Mun loogisen päättelyn kyvyt sanoo, että jos tää muuten kestäisi 350 tonnia, niin sitten tää kestää 700 tonnia. Tai 1 050 000 tonnia. Eikö vaan? Jos se kasvaa kerran moninkertaiseksi. Vai lasketaanko se vasta siitä lisäyshetkestä sitten, että jos tää olisi vielä satku jäljellä, niin nyt sitten 2-3 satkua olisi jäljellä. En tiedä. Mutta siis jos tää lähtäisi uutena ja koko ajan, niin olisi aika radikaali merkitys. Mä en nyt tiedä ihan, onko se nyt aivan näin, mutta noin mä se niinku tuosta tulkitsisin. Täällä on jotenkin, kovetut ohjeet. Pitää oikein vissiin katsoa, mitä täällä sanotaan. Onneksi on kuvinakin, niin mä just pystyn seuraamaan. Elikkäs näyttäisi nyt siltä, että kone ensin lämpimäksi. Se on toteutettu. Litkut sekoitetaan tuonne pulloon. Se ravistellaan. Sitten puolet sisällöstä koneeseen. Vartti tuommoista tyhjäkäyntiä, ehkä vähän tyhjäkäynti plus. Ja sen jälkeen vietetään minuutin hiljaisuus. Ravistetaan, lisätään se toinen puoliska ja sitten pitäisi puoli tuntia jurnuuttaa tuolla koneella. Mä en voi lähteä ajamaan tällä, kun ei tää ole leimassa, mutta täytyy nyt sitten sitä rouskuttaa tässä pihassa vaan. No niin, pistetään soosit sekaisin ja tuolla vielä korostettiin, että auto ei saanut sammutella sitten tämän projektin aikana muuta kuin siinä kohtaa, kun se oli sallittua. Ei varsinkaan niin kuin sen ensimmäisen vartin käyttämisen aikana, niin ei sammuteta, eli tämä sammu itsestään. Ei muuta kuin nuo soosit tuonne. Kaikki nyt sinne vaan. Ja sekoitamme. Tämä video on tosiaan tehty kaupallisessa yhteistyössä mun lompakon kanssa. Ja se oli vähän vastahakoinen ensin tätä projektia vastaan, mutta mä sain sen taivuteltua. Sekoitellaan nyt kunnolla, kun siinä sanottiin niin, että 20-30 sekkaa. Ja niin, että se sitten varmasti on muuttunut seos semmoiseksi. No, tämmöiseltä ihme kisseliltä se näyttää. Öljykorkki auki ja noin puolet tavarasta sinne. Se voisi olla siinä. Tuo kiinni ja nuo tuosta ja kone lyöntiin, käyntiin, tulille. Kello on tuon verran, hain puhelimen tossa, eli tasan 1 sitten tauko ja loput sisään. Noniin, kello on merkis, mä oon täsmällinen kaveri. Nyt se hetken hiljentyminen Opelin äärellä. Joo. Sitten piti sekoitella tämä litku taas. Anteeksi, mutta tuleeko täällä lumihiutaleita? Ihan normi toukokuu. Katsotaan, jotain tulee. Ehkä ne on lumihiutaleita. Se vähän aamuyölle lupas räntää, mutta sitä ei mun mielestä tullut, niin ehkä nyt tulee jotain. No niin, olisikohan tässä nyt odoteltu ja matkailtu riittävästi? Noin. Ei mitään, pannaan loppulitku sinne. Loppulitku. Alkaa itku. Valutellaan nyt aivan kaikki tänne. Se oli kerta vähän tiukkaa sen määrän osalta tähän kyseiseen koneeseen. Niin ei sovi jättää pulloon mitään. Aina tällaista sitkeätä litkua. Tuulee aivan jäätävästi. No niin, se on siellä. Sitten vaan Never Stop the Madness. Nuo vain.
muutama viikko myöhemmin. No niin, tämä on kuulkaa nyt se hetki, mitä me on kaikki odotettu, tai ainakin mä oon odottanut, ehkä joku teistäkin on saattanut odottaa, ainakin 1 tai 2. Mutta siis täällä on nyt ajettu semmonen varmaan 500 kilometriä tällä autolla. Mä oon siis ajanut tälleen, mä oon ihan oikeasti tykännyt ajaa tällä. En tiedä, joku ei mua tykkää tästä autosta, mutta mun mielestä tämä on aika kiva. Ja mutta nyt se on tässä seisonut monta päivää, ei ole ajettu, varmasti on kone kylmä ja öljyt valunut pohjaa ja kaikkia muuta, niin nyt lyödään se tulille ja katsotaan, että miltä se kuulostaa, onko se RVS tehnyt mitään ja koitetaan nyt saada sellaiset äänet toivottavasti, ettei tämä kaikki tuuli, mitä täällä on, niin tulisi aivan hirviästi tähän sitten ääniraidalle, mutta saa nähdä kuinka käy. Mä laitoin nyt tämän tuulisuojankin tuohon, niin toivotaan, että käy hyvin. Joo, konepelti auki. Tuossahan se mun mielestä oli se paikka, mihin me se laitettiin silloin aiemminkin. Hyvin se sillä lailla käy, ettei se mitään kyllä täristä tai muuta, että ne on niinku neloskoneeksi niinku aika rauhallisesti naksuttelee menemään. Suuttimista vähän tulee ääntä ja jotain muutakin sivuääntä, mutta antaa sen lämmetä. No, mitäpäs tuumasitte tuosta ihmelitkun vaikutuksesta? Mun mielestä ei kyllä muuttunut oikeastaan yhtään miksikään. Että ehkä siinä aluksi, kun ei ollut vielä niin kuin nauhalta saanut katsottua tätä vertailua nauhalta, siis no muistikortilta ja editissä, mutta niin se ehkä tuntuu aluksi vähän siltä, että joo, tässä on ehkä tapahtunut jotakin parannusta, mutta nyt kun saisitte ihan vierekkäin vertailla, niin ei siinä mun mielestä niin korvakuulolta tapahtunut yhtään mitään. Että olen nähnyt kyllä niin semmoisia testejä, missä on oikeasti niin mitattu lämpötiloja ja muuta, ja on saatu ihan niin järkevän tuntuisia niin parannuksia aikaiseksi, mutta tässä tapauksessa nyt ei mun mielestä niin tässä tapahtunut ainakaan vielä mitään. Että aina voidaan tietysti sanoa, että okei, no mitäs jos sillä ajaa sitten 2000 kilsaa enemmän, niin onko se sitten parempi, niin no en tiedä, katsotaan. Mutta ei ainakaan tällä noin 500 kilsan ajolla niin vielä niin korvalla kuultavaa eroa mun mielestä tullut. Mutta jos olette eri mieltä, niin kommentoikaa tietysti. Mutta kiitoksia taas ja mehän palaillaan sitten taas joskus, elikkä hei!